Perjantai-iltana kolmatta kertaa tälle kaudelle IFK vastassa, niin minkälaista peliä on lupa odottaa? No IFK on saanut omaa peliä vähän kasalle ja ne on kans muuttanut pikkusen niiden viisikkopeliä semmoiseksi toisteisemmaksi, eli vähän samanlaisesti kuin kaikki muut joukkueet pelaa liigassa, että IFKhan tunnettiin aikaisemmin semmoisesta hyvin vauhdikkaasta päästä päähän menevästä jääkiekosta ja heillä on ollut paljon loukkaantumisia, niin he on ilmeisesti sitten sitä kautta vähän ottanut niitä viisikoita kuuluisasti kasaan ja nyt heillä on 3 ottelun voittoputki, niin tulee erittäin varmaan kova ottelu, mutta meille huippupaikka ja IFK vastaan Kärpät, niin se on aina aivan upea tapahtuma ja nyt meidän oma tehtävä on valmistautua niin hyvin, että huomenna kun se peli alkaa, niin me ollaan sitten valmiina. Sanoit, että IFK on kans muuttanut peliensä tässä kauan mittaan, niin onko Kärppien peli muuttunut sun mielestä jotenkin tässä kauan mittaan erityisesti? Onko sitä ruuvattu tietoisesti johonkin suuntaan ja jos on, niin mitä muutoksia sä oot nähnyt, että on tapahtunut? No ei varmaan mitään isompia muutoksia, vaan yhteispeliä koko ajan. Päivästä 1 lähtien ja koko ajan vaan pitää yrittää saada viisikkoa parempin kasaan ja saada pelaajat tutummaksi toisilleen ja saada sitä kautta sitä peliä semmoiseksi, kun me itse halutaan, että se pelin jatkumo olisi siellä koko ajan mukana ja me oltaisiin lähellä toisia ja sitä kautta me itse oltaisiin päättämässä sitä meidän kohtaloa pelissä, eikä ihan sama ketä vastaan me pelattaisiin, me pysyttäisiin sitten niin kuin pelaa sillä omalla tyylillä ja me ollaan otettu askelia oikeaan suuntaan, mutta paljon on vielä hommia ja sitä kautta sitten myöskin kun saadaan hyviä harjoituksia alle, niin myöskin itseluottamus kasvaa yksittäisillä pelaajilla ja koko joukkueella ja me ruvetaan enemmän uskoa itteemme ja niin kuin sanoin, suuntaan oikein, mutta paljon töitä edessä. Yksittäisen jääkiekkopeli vaatii aina hyvän valmistautumisen ja sen, että laajalla rintamalla onnistutaan ja sitten sen sitkeyden puolustaa. Tiistaina tuli jatkoaikavoitto Lahdessa Pelicansista, niin mitä siitä pelistä jäi käteen 2 pisteen lisäksi? No siitä jäi se käteen, että ensimmäisessä erässä Pelicans pelasi erinomaisesti halliten kiekkoa ja saivat pitkiä hyökkäyksiä, mutta me pysyttiin tiiviinä, taisteltiin, hei huippupaikkoja montaa saanut ja mitä pidemmälle peli meni, niin me päästiin kiinni heidän pelirakenteluun ja lopussa jopa oltiin lähellä, että oltaisiin otettu 3 pistettä. Uhrautuminen ja semmoinen sitkeys oli loistavaa luokkaa ja hieno voitto ja se oli meille henkisesti iso juttu, että pystyttiin takaa tulla kovaa joukkuetta vastaan rinnalle ja ohi. Ja nyt sitten vaan ymmärretään kumminkin, että se on historiaa ja nyt pystytään vaikuttamaan huomiseen ja tämän päivän valmistautuminen on isossa osassa. Perjantaina ja lauantaina niin sanotut back-to-back-ottelut ja sitten maanantaina vielä Pelicans luvassa ja muistaakseni ensi viikon loppuna oli myös tämmöistä peräkkäisen päivien ottelut, niin mitenkä joukkue valmistautuu, että se tatsi pysyy tämmöisen kovan ottelun sumaan yli? Joo, harjoitukset on nyt tehty tältä viikolta ja tosiaan Jukurit on maanantaina, ei Pelicans vaan. Pelicans, eli peli myös. Okay, hienoa, että näin se meidän kommunikaatio välillä reistailee. Tosiaan niin keskittyminen siihen, että mitä voidaan tehdä. Voidaan pelata hyvin viisikkona, lyhyttä vaihtoa, pysyä kurinalaisena, pelin jälkeen kaikki mahdolliset nesteet, palauttavat asiat, mahdollisimman hyvät yöunet. Taas siihen sitten kohti seuraavaa peliä, mutta hetki kerralla nimenomaan nauttien, ei ole murehtien, että miten siinä käy huomenna tai miten käy ylihuomenna, vaan hetki kerralla keskittyneesti, intohimoisesti ja tuetaan toisia ja harjoitukset on tosiaan tältä viikolta harjoiteltu ja nyt keskitytään peleihin.